Tervehdys kanavan katselijoille ja olen tässä menossa Kivijärvelle ihan huoltoaso-ohjelmassa ja Aimo Kolehmaisen käsittely on menossa. Otetaan varmaan lantio, selkä, sitten viime kesänä leikattua kättä huoletaan varmasti kanssa ja tässä tämmönen yksi esimerkki, että minkälaista urheilijan lihashuolto nyt voi olla. Ja ei siinä mitään, että lähdetään katsoa, että miltä se vaikuttaa. Jaha. Onko sen 1,5 senttiä? Ei se enempää. Kyllä mä sen sitten jotakin pahaa liikkeellistä. Pientä huipuhtaa. No nyt mitenks se piikkimotolla saa aika rentona tiettyä vaikka sen onkin vähän. Mä oon tehnyt sen kokenut kyllä. Hyväksi. Joo. Niinku saat apua siinä. No niin. Lohkoja on tulta. Joo. Joo, mä nyt ylärapareeni ottanut sitä vähän kevyemmillä painoilla. Mä oon tehnyt kuitenkin toistoja paljon, ettei siinä mitään kiirettä. Kyllä siellä sitä puhtia on kuitenkin olemassa. Joo. Mä oon, jos nyt vähän niinku sitä kuulaa silmällä pitää, että tuo niinku tuon nyt on isoihin tähtäisi siihen, että Joo. mä en sitä tukkikisaa, mutta mä ajattelin, en mä nyt rupea kiireellä sitä tekemään. Ettei tuu mitään tuohon. Milloin tästä on? Maaliskuussa, mutta mä oon jo sen niinku jättänyt pois. Unohtanut. Joo, mä oon niinku, Joo. en oo niinku lähtenyt isompaan painoja. Koska en mä viitistä lähteä taas huonoja suorituksia tekemään. Niin. Kuullaan jotenkin toukokuun. Se hyvin aikaa tehdä. Joo. Kokeillaan nyt pistää se homma kuntoon. Niin. Joo, mulla se 4, niin se on mulla ollut jonkun vuoden, niin se Joo. halkeisesta mä aina teippasin sitä, mutta sitten tavallaan se teippi halkeista halkeamaan kun haluaa. Joo, niin just se ei kestä. Niin, sitten valuttaa sen kaiken sen möhnän sieltä. Joo. Niin. Joo. En viittynyt kun mä saliin sitten. Kyllä mä sen jonkin aikaa, mutta se alkoi vaan keveinen ja keveletty, mutta se ei näillä ole 4 kiloa. Joo. Mulla on silloin aikoinaan heittelin keihättäni 800 gramman semmoinen pallo. Ja lähetetään seinään. Joo. Tai mä en tiedä kestä tein. Minä heitin sille 30 kertaa, niin se hajosi siihen seinään. Elikkä se on varmaan semmoisen verkkoon takana. Mä oon heitellyt sitä kiloa kumikuulaa, niin se on kestänyt siihen seinään. Onko? On. Se on sitten joku viallinen saatana. Se hajosi siihen levisi kuin mun munat saatana. saatana. Kovempaa kuin mitä se on. Mitä? Taittaa se vaan niin paljon kovempaa kuin mitä. Mä oon semmoinen apuliikkeellä ottanut sitä kumikuula heittoa. Joo. Mä tein sen huonoa tee silloin tämmönen heittää. Ei oo sattunut käteen. En oo sitten kuitenkaan heittänyt niin ihan päälle. Kuulan työtä ja keihäänheittohan ne palvelut toisiin. No sitä nyt ajattelin, kun mä oon kuitenkin, kun mä nyt paljon heittänyt, niin Niin, niin se auttaa siihen työntöön se heittäminen. niin. Joo, mä auttaa. Mä ajattelin, kun se on huono, niin se kehittyy sinne. Joo. Nyt kokeilin normaali kyykkyä, vielä kevyillä painolla kokeilin niinku, että mitä se tuntuu tankoa tuon takana, ja rupeaa toimimaan pikkuhiljaa. Joo. Alkaa tuntua niinku vahvalla se kyykkyä. Joo. Siinä olisi semmoista, mä eilen kävin puuntaan semmoista 7 kiloa painoa. Joo. Siinä olisi nyt semmoista niinku mahista. Niinpä. Joo. Tehdä tuloksia, kun vaikka taito.
työrauhan tähän hommaan. Ja teen kevyisellä painolla näitä toistuja vaan. Joo. En laita keväällä minkään semmoista, että mä oon 120 mä enimmillään venkannut, mutta mä otin sitten siitä niinku alaspäin. Että, Joo. mutta niinku tuntee, että se tuntuu tosi helpolta ja hyvältä. Se on niinku pääasia. Jos otaisikin vähän vaikka, nyt se otaisi 140 ja se tulisi oikein vauhdilla, niin tietää, että se on niinku se tatsi oikein. Joo. Nyt on toisaalta hirveän hyvä saama tehdä semmonen tosi vankka pohja. Joo. Toistolla, koska aina on avitellut sitä tulosta. Niin, siinä on ollut vähän kiire aina ja semmoinen. Nyt voidaan 2 rauhaa tehdä toista. Joo. Sitten välillä teen semmoisen simppelireeni aina, että ei mene junnaamiseksi. Että en mä koko ajan paukuta niitä kymppejä. Välillä otan sitten ykkösiä, mutta en vaan mene iso vaiva. Niin. Semmoista helppoa. Että ei ole tarkoitus silleen jumittua. Niinpä. Joo, sitä kannattaa välttää. Tässä vaiheessa. Hyvä suunnitelma mulla silleen on, että mikä valvelee tätä juttua. Joo. Niin jos varmaan se mitä on, niin sitten ei varmaan reenannutkaan. Mitä? Jos ihan alkaa treenata tänään nyt, niin en varmaan treenannutkaan. Ei ole mitään tehnyt. Ei. Ja näin. Mulla on nyt niin lonkka pois paikalta. Jähtää vähän. Se on siinä. Niin, jotka on vähän se tasaisen juminen yleensä. Tuolla on pikkunen. Joo. Se on se pikkuluita, niin ne. Niin on tavallaan niin kuin nikamalukko ja selkä. Joo. Olla paikallaan, se on paljon mukavaa. Eikö se nyt tuossa polvessa kyllä mitään ollut? Se on ihan okei. Joo. Niin on tämä. On vähän polvi. Vielä ainakin. Ja muuten se niin se otettiin jotain pientä ollut, mutta se nivelsteet on kerran Niin. ottanut nuorena 15-vuotiaana itseensä. Joo. Muuten on. Ei. Jalkapallo. Tuli ihan siis selkeä vääntö. Joo, niin just. Kiitos. Joo, kyllä se on. Oliko se mun kädessä? Joo, perkele kyllä. Ei voi jumissa. Mitä tuota jännittää tästä? Tuonne alaspäin. Tämä ne herkästi nousee nuo jänteet. Niin, jänteetkin voi tavallaan olla vähän väärässä kohtaa. Joo. Joo. Kyllä ne. Nämä menee aika herkästi. Joo. Niin kuin tuolla lavalla on se yksi jänni, joka on sinne lavaan päällä. Joo. Se vaikuttaa sitä olkapäähän ja kaikki. Niin. Tai toi just, että Joo, se saattaa vähän se on tuossa tutkitaan pikku. tuossa kohtaa. Tuossa kohtaa se paikka. Käsi on koukussa. Mä en tiedä, huomaat tätä siellä. Se on
käsittämättömiäkin nousee, jos ei muutamassa kuukaudessa saa. Niin, se on ihan... Just on joku Seppola työ, että oli ootopäällä, eikä työstä kuitenkin seuraavana vuonna meni talvella. Ei. Niin. Joo, se ei ole. Moni ehkä tajuu sitä, miten paljon siellä on tehty töitä se, että tuntuu. Ei niinku mitään silleen pahaa, mutta tuntuu, että nyt. Hyvä. Sitten mä oon vähän käytänyt, että kättä niinku näin toisella käydä, semmoista venytystä on kohta. Tänne päin? Niin, pikka. Ja sitten samaan aikaan suoraksi. Niin. Joo. Se tuntuu, että venyttää. Tämä on aika yhtenäinen näköinen tässä on tämä kohta. Joo. Ihan hyvä. Ei ole silleen lihakset kasassa. Nehän ei silloin liiku, sehän päätyy vaan kokonaan sinne, ei erota muita jänteitä ja muuta, että ne liikkuu erikseen. Kyllä sitä käyttäisi silloin, jos huolettu, niin kyllä se olisi niin jäkissä silloin se leikkauksen jäljellä. Joo. Kaikki ne on lihakset ihan niinku. Mut pikkuhiljaa vaan se. Joo. Mitä tuo hirveästi edistää. Mutta sanotaan just, että jos ihan vaan olisi se, mikä on ne ohjeet ja systeemit, niin se ei riitä. Ei riitäkin, ei. Sellaisia tuollainen kehittävä ajattelutapa. Niin. Saa ajatella, että ei tarvitaan ehkä nyt jotain muuta. Niin. Pelkästään niitä pieniä liikkeitä, mitä sinä käy. Vääntääkö sun kättä mitenkään, kun sä tiedät hapaa? Jos sä esimerkiksi käyttäisit näin. Sanotaan näin, että niin, tää tuntuu kivemmalta näin, niin. Kun sitten kun sä käyt sen näin. Joo. Se tahtoo vähän niin kuin ehkä mennä enemmän näin. Joo. Joo. Sitten jos nyt laittaa ihan täältä, niin sitten justiin kiristää. Joo. Onko vähän sun? Hirveä. No, pientä just semmoista jänteistä, semmoista heiluttelua on tehty pikkusen. Niin. Pitänyt rentona ja sitten. Joo. Joo, ensi lauantaina on jo 8. Aloitetaan. No, voisin oikeastaan näillä pohjalla tulla siitä. Joo, tulee on niin pirun kiva nähdä, että miten. Joo. Ja kyllä sinua vähän kiinnostaa itsekin, sä siellä näet vähän, Totta mitä kai. on, eikö? Ja sitten taas, että mitä nyt voi tehdä painaa. Niin, mitä siinä on nyt semmosia. Koska varmasti aina on taas jotain, mitä voi tehdä. Joo, mutta ei se, kyllä se on melkein semmoista viilaasta. Joo. Mä veikkaan, että se on ne. Ja sitten varmaan se vauhtityön, että on sen, niin sen hyvästä vauhdin, sen, niin sitä, sen hakemista. Joo, se on sitten eri juttu se. Joo. Vauhdetta mä uskon, pystyn tällä hetkellä aika hyvin työtä. Joo. Kyllä mä haluan sen. On se 100 tyyneen reenejä tehty, katsotaan. Joo. Ja silleen niin kuin mä oon tehnyt ne huolella, että ei ollut sitä osumista. Niin, minä olen justiin niin kuin se pitää tehdä.
Saarijärveä kohti taas ja tuossa katsottiin lähinnä noita, että kaikki paikat on niin paikallaan, että Lantio ja Polvet niillä katsottiin ja sit vähän just loukkaantunutta kättä sitten otettiin auki niin, siinä oli niinku oikeastaan se pääasiallinen juttu. Vähän Lapojen seutua kanssa. Sellainen oli tämän kerran käsittely.